Huomenta teen tällaisen pienen aamuliikkeharjoituksen tähän ennen töihin lähtöä. Mä näytän vähän, että mitä juttuja mä yleensä teen itse aamuisin. Mä aloitan sen tällaisella ravistelulla. Se herättelee vähän kehoa nukkumisen jäljiltä. Sitten mä ihan hetken vaan koen tätä mun olotilaa tässä. Tunnen ehkä, että kehossa veri kiertää aktiivisemmin ravistelun jälkeen. Mulla on jotenkin semmoinen olo, että mä oon enemmän tässä kehossa, kehon sisäpuolella. Mun on helpompi keskittyä enemmän itseeni kuin tähän itseni ulkopuolella olevaan maailmaan. Kuuntelen hengitystä. Tunnen ehkä jännitystä tietyissä kohdissa, niska-hartiaseudulla. Hengityskin tuntuu vähän sellainen pakkautuvan sillä alueelle kurkun ja rintakehän välillä. Niille alueille. Ja hengitys on enemmän semmoista pinnallista. Rintakehä on aktiivisempi hengittämisessä tällä hetkellä ja se on vähän semmoista jännittynyttä. Tämä on hyvin yleinen tuntemus mulle aamuisin. Sitten mä lähden vähän ajattelemaan sitä, että miten mä voisin kehollisesti liikkeen kautta auttaa itseäni tässä asiassa. Mä lähden tästä vähän ensin kokeilemaan, että miltä tuntuisi rullailla alaspäin. Leukaa rintaa ja lasken käsiä ihan rentona kohti lattiaa. Mahdollisesti, jos menee niin pitkälle. Tai sitten jotain sille välille. Sitten mä huomaan, että jossain kohtaa tulee ihan ikään kuin sellainen tuntemus, että on liikaa, niin mä lähden ylöspäin. Takaisin. En lähde pakottaa mitään. Lähden kokeilemaan uudestaan. Tuntemukset ikään kuin kasvoi ja lisääntyi. Mun tuli tulla aiemmin ylös. Voin kokeilla vähän toista tietä. Pääsisinkö mä sinne helpommin jotain toista kautta. On täältä sivusta. Sitten mä löydänkin näköjään täältä tällaisen reitin alas. Kokeilen tulla suoraan ylös. Kokeilen toista reittiä. Tuun takaisin. Ei ollut hyvä. En halunnut kokea sitä tunnetta tässä kohtaa, mitä se toi vastustusta. Sitten kun mä tiedän, että täältä mä pääsen,
Mä tuun täältä. Näin mä pääsen ikään kuin lähemmäs itseäni, sitä missä mä olen tällä hetkellä kehotuntemusten kanssa, myös niiden asioiden kanssa, mitä on valmis kohtaamaan näin aamusta. Ja tänään tuntui siltä, että tämmöinen lempeys ja ehkä semmoinen niin kuin hyväksyntä sitä kohtaan, että jokainen päivä on vähän erilainen, mun keho tuntuu erilaiselta joka aamu. Joskus se on enemmän jotenkin jumissa tai siellä on jotain muita tuntemuksia. Joskus se on jotenkin pystyvämpi ja liikkuvampi. Sitten mä kokeilen tehdä tästä siiveilyä. Mä lähden täältä päästä liikkeelle ja liutan käsiäni pitkin kylkiä. Käyn vatsalla tänne reisien kautta alas. Varpaitten kautta lähden tulemaan takas ylös toista rintaa pitkin. Pakaroiden alaselän kautta. Ikään kuin hahmotan itselleni tätä mun koko kehoa. Ja vain sivelemällä. Otan silmätkin ja hahmotan myös silmät kiinni. Koko kehoni kauttaaltaan kaikkialle minne yletyn. Mä jään hengittelemään kädet rintakehää vasten. Mulla oli täällä vähän semmoista jännitystä, niin suuntaavia hengitystä tietoisesti niille alueille, jotka tuntuu kaipaavan rentoutta, vapautuneisuutta. Annan sisään hengityksen laajentaa, tuoda tilaa kehoon. Purkaa jännityksiä. Ja uloshengityksen kuljettaa niitä pois kehosta. Päästää irti. Mä myös kuuntelen vähän, mikä se jännityksen taustalla on. Siellä on tunne. Vähän kuulostelen sitä tunnetta. Mitä se voisi olla? Mihin se voisi liittyä? Ja jos mä saan siitä kiinni, niin mulla on mahdollisuus käsitellä sitä myös siellä mielen tasolla. Kiitos, jos katsoit videon. Se on tämmönen yksi hyvin intuitiivinenkin harjoitus tähän aamuun, joka ainakin itseäni tuo enemmän siihen läsnäolon tilaan omassa kehossa. Ja näin aamusta, kun tekee tämän heti ennen kuin aloittaa päivän puuhat ja askareet, niin se ehkä niin kuin pitää myös maadottuneempana ja jotenkin läsnä olevampana pitkin päivää. Kiitos. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukkua ja voit jakaa tämän myös eteenpäin, jos siitä tuntuu. Moikka!